niin, nyt mä tulin niinku itse asiassa aika hyvään aikaa lauantai-iltana treenailemaan silleen, koska tää sali on yleensä silleen viikolla tosi täynnä. Täällä on aika ruuhkasta ja silleen, että täällä ei oikein mahdu kulkemaan ympäriinsä, mutta nyt kun on lauantai-ilta, niin täällä on aika hyvin tilaa. Eli tota... tässä on nyt oikeesti hyvin tilaa, ettei ei ainakaan törmää mihinkään ehkä laitteisiinkaan, jos yrittää jotain treenata. Mutta katso, mitä täällä pystyy nyt tekemään silleen. Ehkä nää vihdoin viimein tekee sen yhden jutun, mistä mulla on ollut pientä kritiikkiä. Eli täällä on ollut ihan sekaisin kaikki lihasryhmien laitteet. Et ehkä ne nyt vihdoin viimein järjestelee ne silleen, että jalkalaitteet yhdessä paikassa ja rintalaitteet yhdessä ja niin edelleen. Se ei olisi paha juttu ollenkaan. Tähän käsipainoilla Tino Penkkilä tässä on täällä. Väärin treenaa. Joo, vaikka tuolla Venisen Goldsilla nyt kaiken näköistä mukavaa laitetta ja härpäkettä löytyykin, niin ainakin näissä lyhyempien sarjojen työntävissä treeneissä melko usein ottaa muun muassa just vuorotahtiin tätä käsipainon vinopenkkiä. Ja tämä teen tässä melko jyrkällä kulmalla. Tää on mulla itse asiassa olkapäille ja rintalihaksille ja kaikille paikoille, mitkä voi vähän kärsiä vuosien saatossa, niin tää jyrkempi kulma itse asiassa ns. Tuoreempi kulma kuin se normaali loivempi vinopenkki, mitä on tehnyt 20 vuotta, niin tää ei satu yhtä paljon ja tää on ihan näppärä tällainen puoliksi rintaa, puoliksi etuolkapäitä. Kopio vanhasta Flexin ihan loistavasta rintapunnerusta koneesta. Tää on vähän hienomman näköinen, mutta se vanha Flexin on parempi. Ei tääkään huono. Sitten kun sen vapaan painoliikkeen oli rinnan osalta saanut tehtyä, niin muun muassa tää kone vielä löytyi, vaikka hammerit olikin roudattu pois. Niin tää on oikein hyvä tää Star Trekin periaatteessa kopio Flexin vipuvarsin rintapunneruksesta. On suhteellisen raskaan oloinen, mutta sehän sopi tähän treeniin. Mikä sarja toi oli? Tää on tää, se teet kolmosen. Kuuluisia, suoria, sä teet kolme toistoa. Mä tein 18. Mitä porossa toi tommonen on? Tää on väärin treenaamista. Jotenkin mä tykkäsin tän treenin tällaisesta yksinkertaisuudesta. Tää oli aika tällaista basic settiä, eli sen jälkeen kun mä olin tehnyt 2 liikettä rintaa, 3x8 kotiin molemmissa, sitten oli 2 liikettä ojentajia ja nekin oli molemmat punnerusliikkeet, eli mä aloitin tässä ihan perinteisellä kapealla penkillä. En mä nyt siihen tarvinnut enempää kuin on satkun, että heikko kun on, niin silloin pienetkin painot riittää. Mut hyvä liike. No niin, tästä tuli nyt tällainen aika basic 3x8 kotiin treeni, eli siinä oli 2 punnerusta pääasiassa rinnalle. Minkä jälkeen sitten mä tein tuossa kapeata penkkiä, niin kuin näkyy, ja nyt vielä tätä maanmainiota vanhaa Hammer Strengthin tällaista vähän niin kuin yhdistelmän rintapunnerus ja sitten toisella puolella dippiä. Mun mielestä tuo vanha dippi on oikeasti parempi kuin ehkä se uudempi versio, mikä tuolla löytyy itse toisella puolella. Eli tässä kanssa 3x8 kotiin. Ja nimenomaan ihan vaan suoria sarjoja nämä 3x8 kotiin systeemit, koska silloin se mekaaninen kuorma on ihan riittävä, että siellä rekrytoidaan. Ja nopeatkin lihassolut, eli HTM ja niin edelleen. Lähtee ajelemaan tällaisen laitteella. Tässähän piti vielä lähteä hevostelemaan silleen, että yritti kokeilla silleen nousevana pyramidina, että minkälaiseen painoon pääsee, millä pystyisi tekemään tiukan kasin. Ja tää oli kyllä mulla jo vähän siinä rajamailla, että oliks tää enää hirveän hyvän näköistä, mutta ei sattunut mihinkään väärään paikkaan, niin sanoisin, että silleen ihan turvallisesti tehty junttibodauskokeilu. Mitä nättei toista on ollut, tuli vähän tehtyä. Venisen Goldsiltakin löytyy Hammer Strengthin tibialis anterior vipuvarsilaite, eli etupohjakone. Tää on Meijeriltä jo varmaan 20-30 vuotta vanha tuttu laite, mutta
Tää on erittäin pätevä. Pitää muistaa myös etupohkeet. Joo, tästä tulee nyt tällainen yksi iso crossfit-sali kuulemma. Mä juttelin noiden työntekijöiden kanssa, niin ne rupeaa vaihtamaan näitä laitteita. Tämä on aika historiallinen päivä siinä mielessä, että täällä on ollut samat laitteet aika pitkään ja nyt ne kuulemma vetää uutta tilalle. En tiedä, onko mun mielestä hyvä asia vai ei, koska mä tykkäsin näistä vanhoista laitteista, ne piti ne hyvässä kunnossa, mutta tänään vaihtuu. Joo, näköjään osu suhteellisen historiallisena päivänä tietyssä mielessä Venisen Goldsin, no, historiassa. Merkittävänä päivänä Venisen Goldsin historiassa paikalle, kun ne otti tuolta aika lailla noita vanhoja, mun mielestä tosi hyvässä kunnossa silti edelleen pidettyjä. Ehkä vähän ruosteisia tolleen, mutta kun siellä on ihan oma mekaanikko joka päivä, sellainen yksi kaveri, jolla on oma koppi tuolla ja täynnä työkaluja ja tolleen, niin se vaan kiertelee sitä salia ja fiksaa niitä laitteita päivittäin. Ne on hemmetin hyvässä kunnossa. Niin siinä mielessä, mä en tiedä, mä en oikein ehkä tykkää tuosta ajatuksesta, että ne nyt sitten niinku kertaheitolla päivittää sieltä noita vanhoja, kaikki sille tulee tilalle kuulemaan jotain life fitnessia pääasiassa. Se vähän vie tuollaista persoonaa pois tältä salilta. Sitten tulee liian tuollainen corporate, liian franchise fiilis, että joo, varmaan jossain vaiheessa noita laitteita nyt pitää ruveta korvaamaan, mutta mun mielestä on aina ollut vähän sellainen, että täällä on aina joka valmistajalta joku hyvä laite ja, tai useampikin, ja niitä on vähän valikoitunut tänne näin, eikä silleen vaan, että joo, sali on täynnä yhden valmistajan laitteita. Mutta tälleen tämä nyt näköjään menee täällä. Ihan mielenkiintoista nähdä toki, että miten toi uusi leiska sitten tossa tulee olemaan, mutta onpahan päässyt ainakin jonkin verran treenailemaan jopa tällä alkuperäisellä tai tähän saakka aiemmalla laitevalikoimalla. Ja sitten itse asiassa ehdin varmasti tässä, kun on vielä pari viikkoa jäljellä tätä reissua, niin treenaamaan tuolla niin kuin präniköillä uunituoreilla Venisen Coachin uusillakin laitteilla. Mulla oli ihan hyvä oma treeni se, että siinä oli, tuli tehty oikeastaan pelkästään työntäviä liikkeitä. Siinä oli 5 eri punnerusliikettä ja niillä sai hyvin katettua rinta, olkapää, ojentaja, akselia ja otin siihen loppuun vähän etupohkeita ja vatsaa silleen, niin kuin ylimääräisenä tulee tehtyä, mutta tällainen lauantai-ilta Venisen Goldsilla, että en tiedä, aika mielenkiintoista sinänsä ja paha nähdä, että noi vanhat tuolta lähtee, mutta aikojen täytyy näköjään muuttua, ei voi mitään.